Mulla on ollut elämässäni tosi paljon hyviä opettajia, mutta tämä opettaja, josta mä haluan kertoa teille tänään, on Jousenkaaren ala-asteelta, kun mä olin viidesluokkalainen. Ja hän oli hyvin eksentrinen tyyppi. Hän antoi meidän leikkiä pianon alla noilla poneilla ja piti jalkoja tuolla pöydällä, mutta kuvaamataidon opettamisessa hän ei ollut kauhean hyvä. Ja mä muistan, että mä oon viidesluokkalaisena valittanut, että kun me vaan piirrettiin jäämies Ötsiä uudestaan ja uudestaan viikosta toiseen, mä menin sanomaan mun opettajalle, että mun mielestä me tarvitaan parempaa kuvaamataidon opetusta. Ja tämä opettaja viisaudessaan sanoi silloin, että mut tee itse parempi. Ja hän huomasi jotenkin musta persoonana, että mä pystyin siihen ja mä viidesluokkalaisen tohkeudella rupesin suunnittelemaan kuvaamataidon kurrikulumia. Me mietittiin värioppia ja ihmisen anatomiaa ja mä olin niin vastuussa sit koko luokkalaisteni opetuksesta sen koko syksyn ajan. Ja Osmo viisautta oli se, että hän huomasi, että musta oli tarpeeksi sellaista minäpystyvyyttä, mutta sitten hän oli kuitenkin aina aikuisena siinä läsnä ja olisi ollut tukemassa. Ja se on mun suosikki muisto Osmosta.